Jos käytettävissä on tietty summa rahaa ja ehkä haluaisin ostaa kaikista halvimmat, mutta kuitenkin niin, että summa alittuu, niin voin saada Exceliä laskemaan yhteen niitä soluja, joiden ehdot täyttyy. Eli kirjoitan summa ja jos valitsen alueen ja ehtona taas vaikka pienempi kuin 30. Eli mitä maksaisi, jos ostetaan kaikki ne kirjat, joiden hinta on alle 30. Ja jos muutan sen tässä, niin näen heti, mikä se loppusumma on.